Yllätys, Amanda. Sinulla alkaa koulu. Tänään haette todistuksesi pääsette kesälomalle. Minua väsyttää vielä. Koulu alkaa 9 ja kello on nytten 8:30. Sinulla ei ole hirveästi aikaa. Puoli tuntia. Hyvä on sitten herää. Oletko sinä ostanut opettajalle sen lahjan? Joo, mä ostin sille suklaalevyn. Hyvä on. Mennään nyt alas. Koulussa. Oppilaat, mä oon todella ylpeä teidän kouluvuodesta. Kaikilla on mennyt hyvin. Ensi vuonna jatkamme sitten 3. luokalla, mutta nyt jaan todistukset. Minua jännittää, Essi. Eiku, Amanda, minkä todistuksen minä saan? Sinä katsot aina minun Essiksi. Niin, minun kaverin Essin kanssa saman näköinen. Ai jaa, mutta minunkin jännittää. Minun jännittää tosi paljon. Ensimmäisenä todistuksen saa tulla hakemaan Amanda. Tässä. Kiitos. Seuraavan todistuksen saa tulla hakemaan Ellen. Minä tulen. Kiitos. Seuraavaksi saa tulla hakemaan Sofia. Kiitos. Seuraavaksi saa tulla hakemaan Emilia. Kiitos, opettaja. Panen todistukset tähän. Vaan helpompi jakaa ne. Seuraavaksi saa tulla hakemaan Elsa. Kiitos, opettaja. Ja seuraavaksi saa hakemaan Roosa. Kiitos, opettaja. Anteeksi. Ja seuraavaksi saa tulla hakemaan Enni. Oi, kiitos, opettaja. Siis ja viimeisimpinä kaksoset Alina ja Elina. Kiitos, opettaja. Ja stipendin saa tältä vuodelta. Kerronko minä sen teille? Kerro! Joo, kerro meille. Me haluamme tietää. Kerro, opettaja. Stipendin saa Amanda! Woo! Voi kiitos, opettaja. Minun keskiarvo oli 9,5. Entä sinun? Ouch. Minun keskiarvo oli 10. Tämä luku voisi mennä todella hyvin, eikö niin, opettaja, minulta? Kyllä, nyt voitte lähteä kotiin.